Tukholmaan ja Tallinnaan pääsee tästä. Mennään Tallinnaan. Mennään Tallinnaan. No, Mitä saa tehdä rauhassa? Edes laivaan ei saa ajaa rauhassa. Ai laivaan. Olemme Pärnuussa. Eli siis meidän reissuhan pitäisi olla niin, että mennään Helsingistä Tallinnaan. Sitten siitä ajetaan Baltian maiden läpi. Tänään jäädään siis tosiaan yöksi Liettuan ja Puolan välillä olevaan semmoiseen isoon Kaunas-nimiseen kaupunkiin. Huomenna yritetään päästä koko päivä ajamalla Puolan läpi kokonaisuudessaan. Se olisi hyvä juttu, sitten me voitaisiin olla Saksassa, katsella sitten aamulla, että miltä näyttää säätiedotukset, kannattaako jäädä sinne, mennä ehkä Tsekkiin vai jatkaa saman tien Sveitsiin. Tällä hetkellä Sveitsissä ja ylipäätänsä Euroopassa on ollut aikamoisia ukkosmöräköitä, mutta sen näkee sitten. Tässä tulee ohitus. Täällä on kuski on Elimäeltä. Elimäeltä on opetettu ilmeisesti, että saa ajaa ylinopeutta ohitustilanteessa. No se onkin tietysti turvallisempaa. Minullehan opetettiin, että ei saa ajaa. Testi ohi vaan. Kerro kaikki. Ohitimme siis matkailuvaunun ja 2 rekkaako? Niin, juuri näin. Jotka ajaa peräkkäin ilman turvaväliä, niin se on vähän vaikea mennä väliin. Nyt koittaa hermoja tää Via Baltica. Kato. Kato. Susikoira. Olikohan toisen rajavaltio? Yksi koira haukkumassa kaikille ohikulkeville. Passit! Passit! Miksi kukaan passei mulle? Tässä meidän vlogissahan me voidaan hyvin esitellä myös tätä Via Balticaa, koska ei ollut ihan hirveästi tietoa siitä, että miten tämä homma toimii. Kun lähtee Suomesta matkustamaan Eurooppaan, on muutama vaihtoehto. Jos haluaa ajaa, voi mennä Helsingistä tai Turusta lautalla Tukholmaan, mutta kun on ajanut Ruotsin eteläosaan ja haluaa päästä Tanskaan, niin siellä on siltoja, joissa on käyttömaksuja, ja siellä on lauttoja, joissa on maksuja, joten siitä tuleekin yllättävän kallis lopulta. Kilometreissä ero siitä, että menisi Tukholmasta versus Tallinnasta ajaisi Sveitsiin, niin Tukholma on lähempänä, mutta se ero on joku 200 kilometriä. Tallinnan kautta pääsee nopeammin. Riippuen tietysti siitä, että miten nämä tiet täällä toimii. Toistaiseksi on ollut ihan mukavaa. Puola pelottaa, koska siitä kaikki on sanonut, että siellä on paljon tietöitä ja ei mennä mihinkään, mutta sen näkee. Onko tää raja? On. Mistä päätellään? Latvialle, tossa menee viiva. Latvia. Holy moly. Mut miksi Latvian lippu on puolitangossa? Vos Nyt Republika. on Liettua. Niin jo. Siis nyt mä en ymmärrä tästä kielestä enää yhtään mitään. Saslykai. Kavine. Motelis. Motelis. Hei, mä ymmärsin yhden sanan. 130 oli moottori ja 120 moottoriliikennetiellä, 90 maantiellä. Toistaiseksi ei ole kauheasti saatu nauttia motoreista. Haluisit sä motoreille? No ei, tää on ihan kiva. Tää on ihan lepposa ja taloudellista tietty. Mikka tuossa äsken sanoi, että tää on niinku Elimäen ja Hollannin väliltä. Tasainen pelto. Näyttää vähän Elimäeltä, mutta sitten nämä puut näyttää vähän Hollannilta. Tiedä, mikä tää liikennemerkki on? Puu ja penkki. Okei. Puu ja penkki. Puu ja penkki. Ei mitään muuta mies tarvitse. Siellä on meidän huone. Ensimmäinen ajopäivä on pulkassa. Ja puhisi. Nyt tulee Liettuan ja Puolan raja. Tää on hieno paikka. Tää on aika päheä kyllä. Täällä on tällaisia muumitaloja. Miten helvetistä pitää ajaa? Just follow that car. Vittu, jos nää tiet on tällaisia. Tästä ei tajua mitään. Tää on tie. Siinä on asfalttia. Niin, mut kato nyt näitä kaistamerkintöjä. Älä vielä stressaa, kyllä. Varo mottu. 140 motorilla. Mikähän tää nyt sit on? Onks tää motori? Pitäisikö se tällaista? Ei tää on motori. Ei oo motori. Tie nyt.
Calm down. Jälkikäteen otat ihan rauhassa. Via Baltica, Via Baltica, Via Baltica, Via Baltica. Olemme Varsovassa. Arkadassa. Arkadia nimisessä kauppakeskuksessa, ravintola Zielonassa, koska Zielonasta saa kasvisruokaa. Gute Nacht. Gute Nacht. Nyt kuulet fraasit vain saksaksi. Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Tag, Frau Müller. Guten Tag, Frau Müller. Guten Abend, Herr Smith. Gute Nacht. Gute Nacht. Guten Nacht. On huom, saksankielisissä maissa teititellään yleensä kaikkia täysi-ikäisiä. Ruuhka. Tervehdykseen liitetään kuulumisten kysyminen. Lähdemme ajamaan kohti Saksan ja Tšekin rajaa. Eli tämmösen 600 metrin päästä Aivan hieno raja-asema tulee olemaan. veikkaan, että rajaa ei tule huomaamaan. On täällä jotain raja-aseman tykkää. Nämä on vähän puretun näköisiä. Musta tuntuu, että täällä on jossain vaiheessa ollut jotain meininkiä, mutta sitten Täällä kun on varmaan joskus ollut. jotain meininkiä, totta, hehe. Nyt nämä on vähän tälleen autioituneen näköisiä kyllä. Tiedätkö mies ymmärrän, että tässä on ollut joskus raja-asema. Elbejoki. No, siellä on seinää. Mun suu jäi just auki. Yo, there's another. Well, I thought there were boulders in Finland. But That's a big ass boulder. wow. Siinä on täplä. Tässä on metsä. Siinä on Tiia. Kun kävelen täplällä. We're going too much to the right. What? Check out this boulder. But it disagrees with the gravity. Maybe it has a low gravity day. Mä luulin, että mentiin jo vähän vikaa. Joo. Mentiin väärin, tultiin alas, kävellään eteenpäin. Tässä on tsekkiläinen kiipeilijä. Se kiipesi tohon ekalle ja teki vyötäröklipin jossain 12 metrin korkeudessa. Joten eka varmistus on joku knotted sling. Mut se osaa hommansa. Joo, olosuhteet ei ollut tänään meidän puolella. Aamulla satoi vettä. Niin sit vaan chillailtiin aamupäivä, sit syötiin lounasta. Sit lähdettiin joskus 2 maissa. Etsimään seinää, ei löydetty seinää. Päädyttiin tonne ylös. Täällä on vähän vaikea suunnistaa, olisi pitänyt vaan katsoa vähän tarkemmin Topoa, mutta kun Topo oli lainassa baarissa, niin en katsonut sitä hirveän tarkkaan ennen kuin lähdettiin. Sitten kun löydettiin viimein perille, ajateltiin, että voisi ehkä kiipeä jonkun helpon ja kivan. Mutta sitten kun ei nyt näyttänyt erityisen helpoilta, tai ne näytti sille ihan vedettäviltä, mutta ei miltään niinku
kahvarallilta kuitenkaan. Ja sit kun pultit oli tosiaan ekat, niin jossain 10 metrissä, niin ei oikein huvittanut. Lähtee testailemaan, että millainen loukkaantuminen tulee just tänne Sveitsiin, jos sieltä putoo. Mutta ihan kiva tällainen metsäkävely. Ei voi valittaa. Mä just googlasin, että Saksassa saa oikeasti ajaa millä tahansa tän tyyppisellä motorilla ihan niin nopeasti kuin huvittaa. Ja Miikka ottaa siitä kaiken ilon irti. Täällä mennään 170 parhaillaan. Miltä nyt tuntuu? Tää auto hajoaa kohta. Auto hajoaa. No ei hajoa. Onks huiput? Ei nää huiput, ei nyt on ylämäki. On varovainen, täällä on kuitenkin jonkun verran mutkia myös. Saadaanko 200? Varo, mutka tulossa. Ei ihan saatu 200, vaikka oli aika hyvä alamäki. Lähestytään Sveitsiä. Kohta pitäisi tulla raja. Ja pitäisi löytää jostain vissiin joku tarra sitten. Tulee varten. Tunneli! Höntvill-tunnel. Olemme Sveitsissä ja tässä on kartta, koska täällä datan käyttö ei ole ilmaista, niin päätimme ostaa kartan. Jep. Tiia olettaa, että hän pystyy lukemaan karttaa kuitenkin varsin hyvin, vanhaa vaeltaja. Tuo näyttää musta pelottavalta tuo kartta. Se on kauheasti teitä. Miikka pelkää karttaa. Missä me ollaan? Sveitserlandissa. Myös Alpeille. Jep. Katu eteen. Se näkyy. Holy moly, siellä näkyy lunta. Mitenköhän meidän käy? Siellä on lunta. Mä toivottavasti siellä minne me ollaan menossa ei ole lunta. Hehe. Nyt saa jodlata. Miikka, voitsi jodlaa vähän? Siinä menee juna. Täytyy varoa, ettei mennä junan päälle tai alle siis.